Siis, anteeksi, mä unohdin, että mä kuvaan tänään. Ja mä menen tänään 8.54 tallille. Ja kello on nyt 8.40. Niin muuta se on nopeasti. Tää oli aika hyvä. Ja nyt mennään tallille. Ja mennään katsomaan hevosia ja ratsastamaan. Tänään 2. päivä ja katsomaan hevosia ja tunnille. No niin, nyt me saamme taas. Liisa. Niin? Moi, meneekö hyvin työt? Joo. Mä sit sanon sulle tänään hevosen. Nyt ei, vasta tunnin alussa. Joo, mutta... Mitä sä teet? No pelaan vähän. Mitä? Ei, nyt sä teet töitä siitä. Jaha, mä lähden pois. Se oli ihan kauheeta. Ihan kauheeta. Mä pystyn näkyvä hyvin kameran näkyy ylellä. Jos minä olisin työntekijä, minä vaan nukkuisin. Mä olin vihainen. Kuuma talli! Sä menet tänään Liisalla. Sä et mene Liisalla tänään. Sä et mene Liisalla tänään. Sä menet Liisalla tänään. Sä menet. Nyt mene. Sä menet Liisalla, haloo. Sä menet Liisalle. Ai rakka. Hyi, toi on likainen. Ai, onks mun kamat täällä? Ups. Jos mä olisin työntekijä, mä en todellakaan laittaisi ketään kasasta, vaan mä antaisin tehdä niitä mitä vaan. Au, en pakannut mukaan mitään. No niin, nyt me sanomme Liisalle jotain. Liisa. Niin? Oletko huolestunut puuvista? Kukasta? No olen. Se on vähän kaatunut, mutta ei se mitään. Mä nostin sen. Ruokatauko. Ruokatauko. Ihanaa, mä syön suklaata sitten. Mä teen kahvin. Outo sua ääni. Jos minä olisin työntekijä, minä en todellakaan antaisi kenenkään mennä tuonnille tai mitään. No, synkkäkissa. Synkkäkissa sun keltaiset silmät, munnen siiset ja mun nimi on Paavo. Mä oon sun äiti. Paavo. Joo, mä oon Hilma. Mitä siitä? Annoin sun nimeksi Paavon. Et nouse. Ja mä oon tyttö ja sanonut mun nimeksi Paavon. Ei haittaa nyt. Nouse! Anteeksi, mä nousen. No niin, sit mä menkin jo. HCS-S 2021. Mitäs yritätkö avaa sen mukaan? Yritän. Ei sitä saa auki vähän. Mitä minä sanoin? Kattoo. No mitä nyt? Mä olin kaukana kahviosta. Ei vaan lähellä kahvioa. Mitä muuta? Ei ole tietysti on ihan auki. Ketä siellä on? Katsokaa tämä video. Muistakaa tykätä tosi paljon. Laittakaa 500 tykkäystä. Moi. Moi. Otan vaan palauttaa kahvia. Haituuko sä sukettinen tuntilistaa? Tulen. No, mä menen sitten ratsastaan. Pois! No niin. Sitten tekemään tuntilistaa. Missä paljon? Pitäisikö mulla laittaa valot kiinni, että se olisi parempaa? Ai joo. Hetkinen. Noin.
turhan päättelemäinen, niin mä laitan viestiä papalle. Ja ehkä musta. Mitä sanoit? En mitään, että mulla on huomenna tallitöitä. Moikka. Tallitöitä! Joo. Et sä voi olla tällaista. Miksen? Koska sä et voi olla. Miksen? Koska sä et voi olla. Miksen? Miksi mä voin Kaikki olla? katsojat, kertokaa kaikille, että hän ei ole tallin omistaja. Sä et. Mä en osaa itkeä, mulla ei tule ikinä kyyneleitä. Tässä videossa on aika tylsää, niin ehkä voisi tehdä vähän actionia ja lähteä metsään ilman sairaan lupaa. Nyt mä otan riimun tästä. Tulepa Sonna. Meistä, jos me oltaisiin työntekijöitä ja mä olisin, jos mä olisin etallityöntekijä, tai siis Saara, niin mä antaisin kaikkeen mennä ihan millä vaan hevosilla, en saisi päättää. No, mulla ei olisi ihan noin, vaan mä laittaisin kaikille hevosille donnan. Ei vaan tyypeille, ei vaan, joo. Niin Donna, tulepas mennä metsään. Älä kerro Saaralle. Älä kerro. Tule! Tule! Oh. Siihen, pysähdy. No ei pääty. Tämä jatkuu. Näettekö toi vaalijoone? Donna. Hypnotisoi. Hypti lähde toiseen ulottuvuuteen. Aleksi, mutta seuraava video on sunnuntaina kello jotain. Minä kanssa laitan kohta sen loppuun. Okei, moi moi!